Hello! Nyt on uusi viikko, eli nyt on maanantai ja tänään on taas työpäivä luvassa. Mulla on vielä 2 työpäivää, siis mulla on vähän vapaata, niin mä toivon, että tähän nyt tulisi vähän mielenkiintoisempaa sisältöä tällä viikolla, koska sit kun on vaan töissä, niin se ei oikein ihan hirveästi kuitenkaan voi kuvailla tai mitään ihmeellistä. Niin ja päivät oikeastaan menee sitten siinä, mutta joo, tänään mä menen iltavuoroon. Mä oon nyt aamulla vaan tällä tehnyt ihan perusjuttuja ja nyt mä ajattelin lähteä käymään Sittarissa. Näin, että sinne on tullut uutta reppulmakua ja mä rakastan kirsikkaa, joten mun on pakko saada sitä nyt heti paikalla. En pysty odottamaan, joten mä lähden nyt kävelemään sinne. Hyvä pikku aamukäppäily myös samalla, niin joo, en tiedä. Toivottavasti on hyvää. Mä oon ainakin nähnyt, että se olisi hyvää ja mä rakastan kirsikkaa esanssia, joten mä voin kuvitella, että Red Bullissa se on varmaan täydellistä. Mä muutenkin tarvin muutamia juttuja kaupasta, niin tää on nyt hyvä tämmönen, että saa sit samalla hoidettua tämänkin pois alta. Menen tosiaan iltavuoroon, niin sitten pääsen aika myöhään vasta kotiin, niin ei sitten enää jaksa lähteä minnekään kauppaan siinä kohtaa. Niin mä nyt hoidan tälleen aamulla sit kaiken pois alta, niin sitten voi hyvällä mielen mennä töihin ja tulla vaan kotiin ja iltahommiin ja nukkumaan. Ja nyt ennen kuin mä unohan, niin mäpäs näytän samalla mun päivän asunteilla. Niin tämä on nyt maanantaina asun. Mä yritän kuvata näitä tänne, koska mä luulen, että mua ehkä motivoi vähän silleen pukeutua kivasti se, että jos mä niin kun näytän ne. Tai tiedättekö, en tiedä saaks kukaan nyt kiinni tästä ajatuksesta, mutta välillä musta tuntuu, että jos mä oon vaan yksi himassa, mä en tee mitään, mä en mene minnekään, niin eihän nyt silloin tietenkään laittaa mitään kivoja vaatteita. Mutta kivat vaatteet aina piristää. Mä oon nyt yrittänyt ottaa semmoisen, että varsinkin jos mulla on vaikka töitä tai että mä menen jonnekin, niin sit mä oikeesti laittaisin jotain kivoja söistä, kun mä kuvaan ne. Niin sit aina kun on asukriisi, niin mä voin katsoa, että mitä mulla on aiemmin ollut päällä. Ja sit osaan tiettäkö siitä silleen, että mä vaan laittaa ton asun. Niin tää on nyt mun niinku idea tähän, jos kun mulla on niin usein asukriisi. Niin sit jos mulla on joku kiva asu ja mä kuvaan sen, niin sit mun ei niinku tarvii miettiä, vaan mä voin katsoa ja olla silleen, hei mulla oli toi. Mulla on siis tämmönen mesh pallotoppi. Paita, ei toppi. Anteeksi, toppi on siis alla, mutta paita on tässä päällä. Ja sitten tämmöiset vihreät farkut. Mennäänpä sit tästä ison pelin eteen, koska eihän tässä nyt näy mitään näistä housuista. No niin, tässä on nyt koko päivän luukki. Tämmöiset vihreät farkut ja sitten tää paita. No niin, mutta näette, että on tällaiset leveät. Ja kuuluu itse asiassa vyö näihin housuihin, mutta mä nyt otin sen pois. Nämä on siis Lindexissä nämä farkut. Nämä on ne, mitä mä kävin kokeilemaan. Mä olin käynyt katsoa niitä jo aikaisemmin. Ja nytten sitten kävin hakemassa. Musta nämä on ihan sikakivat. Mä luulen, että näistä tulee mun yhdet varmaan kevään käytetyimmät housut, koska rakastan vihreätä. Ihan superkivat. Jotain muutakin kuin vaan aina. Jotain perusfarkkuja tai mustia housuja. Nämä on niin söpöt. Tässä ehkä näkyy vielä paremmin tätä väriä. Tuolla oli vähän jotenkin valaistusta, mutta näytti vähän tummemmilta. Mut joo, nyt lähdetään kauppaan ja sitten saatte osteesti videon kaupasta. Mä oon vähän sellainen niinku aika-optimisti, että mä aina luulen, että mä kerkäytän kauhean hyvin tehdä asioita. Ja sit mä aina havahdun siihen, että mulla on hirveä kiire. Ja sit kun mulla on kiire, niin mulla on oikeasti kiire. Ja sit mä niinku juoksen. Et mulla on vähän sellaista ongelmaa, että mä en oikein osaa niinku ajoittaa aina ihan silleen oikein. Niin nytkin mä niinku kuvittelen, että mulla on ihan hirveästi aikaa, mutta todellisuudessa mulla ei oikeastaan niinku ole ihan kauheasti aikaa. Et mä en tiedä, tuleeko tosta joku kaospäivä taas, mutta katsotaan. Mä nyt lähden anyway sinne kauppaan, koska mä oon päättänyt, että mä menen, niin mä nyt tehdä sen ja ehtiä tehdä sen. Pitäis vielä tehdä ruokakin, mutta katsotaan riittääkö nyt siihen aika vai lähteekö tää nyt vähän liian juoksemiseksi. Mä myös isosti kapinoin nyt enää toppatakin käyttämistä, joten mä vähän kerrospukeudun. Mä en tiedä, miksi mä vaan taas jäppään tässä, kun mulla on oikeesti vähän silleen kiire. Tiedättekö, mä niinku, kun mä alan puhumaan, niin mä en niinku... Mä osaan olla hiljaa. Nyt mä menen. Ja siis mun on pakko nopea näyttää, kun nää mun lakanat on musta ihan sikakivat, mitkä mä vaihoin. Näihin kuuluu siis tämmönen kans niinku, tai en kuulu, mä olen ostanut erikseen, mutta tämmönen niinku aluslakana. Mikä on tot samaa matskua, tai siis samaa matskua, no samaa matskua ja samaa kuviota, mutta niinku musta on hauskaa, että ne on tolleen samaa kaikki. Mä katsoin äsken säätiedotteen, ja tällä viikolla pitäisi olla siis ihan sairaan ihania aurinkoisia päiviä, tulisi 9 astetta lämmin. Niin oikeesti mammat odottaa, mä niin innostuin. No niin, ja nyt tulee osteesta. Mä olin aika tehokas nätistä. Ostin banaaneja, ne oli loppu. Sitten jotain tämmösiä perusrotskurahkoja. Ja sitten smoothien tänne perustonerin. Mulla on aina tää ja se taas loppuu, joten nyt täytyy taas ostaa uusi. Se loppuu jotenkin kauhean nopeasti, mutta niinku tää on mun lempiasia maailmassa. Mä voin elää ilman tätä, joten siinä se nyt taas on. Sitten uuden vessanpesuaineen. Sitten tuolla oli siis eurolla jotain tämmösiä kuuroja. Mä en niinku tiedä, mitä nää on. Joku tyrnivanilja. Mutta mä en tiedä, mä testaan, kun nää tuli tosiaan vaan euron, niin otetaan kokeiluun. Mä ajattelin, mä otan tuon vaikka töihin evääksi. Sitten ihan peruspastaa, koska mä ajattelin tehdä illalla pestypastaa. Nyt mulla ei oikeastaan riitä aika.
Sitten leipää, jotain tämmösiä kaurapaloja ja apua. Niin raivalla heittelee tää asioita, että varmaan kaikki hajoaa. Sitten mun työlaukkuun purkkaa, koska sekin loppuu. Sitten vähän lisää protskuhanukkaita. Sitten tietysti ja totta kai nämä, mitä mä lähdin hakemaankin. Eli tää uusi Red Bull. Mä oon niin iloinen näistä, oikeesti mä nyt heti aion testata. Mä oon niin innoissani tästä oikeesti. Mä rakastan siis kirsikkaa. Tuoksuu niin hyvältä. Joo. Joo. I love it. Oikeesti siis. Niinku, mitäs mä nyt annan tälle? Siis melkein jopa 5/5. Siis tää on niinku eri makuinen kuin mitä mä ehkä ajattelin tai kuvittelin. Mutta se on tavallaan myös positiivista, että ei ollut vaan semmonen ehkä ihan perus pelkkä kirsikka-esanssi. Niinku. Mä antaisin tälle siis ehkä niinku 4,5/5. Ellen jopa 5/5. Ehkä 5-. Tää on niinku tosi hyvä. Tässä on ehkä sellainen. Niinku tää ei oo mun mielestä ihan 100% täydellinen, mutta 99%. Tosi hyvä. Jatkoon. Pääsee mun niinku lemppari Red Bulliksi ehdottomasti ja silleen Nokon karnivaalin kanssa hyvälle ykkössijalle yhdessä. Niin kyllä nää on niinku mun 2 lempparia kaikista. No niin, nyt pitääkin kiitää taas töihin ja sit illalla mun pitäisi vielä lukea meidän seuraavan luennon matskut, joten tänään on taas vähän pitkä päivä luvassa, mutta ehköhän tää nyt tästä taas sitten. Yritetään olla nyt vielä reippaita pari päivää, sit mulla on vapaata, niin jotenkin osun nyt nää koulu- ja työpäivät tällä viikolla tosi niin kuin samoille päiville, mutta ei voi mitään, välillä on näitä viikkoja. Huomenta. No jotenkin vähän ehkä liian pitkää. Ei nyt sillä ei mulla tänään mitään muuta ihmeellistä kuin töitä ja pitäisi näistä tehdä yksi koulujuttu. Sillä että ei mun sinänsä ole mikään kiire minnekään, mutta jotenkin nousen, sanotaan en herännyt myöhään, mutta nousen jotenkin myöhään. Ja siis se voi myös johtua, että tuolla jotenkin ihan sairaan pimeät ja harmaat tuolla ulkona, niin ei niinku yhtään tullut sellaista päivän valoa, niin tuntuu, että kello olisi jotenkin kauhean niinku vähän, mutta ei se mitään, tehdään nyt aamupalaa ja sitten mä katon vähän mun koulutehtävää ja sitten mä vaan valmistautua mun työpäivään. Mulla on aina aamuisen YouTube-hetki ja sitten nyt mulla on leipää ja sitten mun tekemää tuorepuuroa. Tuli oikeesti aika hyvää. Siinä ekassa videossa mä olin sillä, että näytti ihan kauhealle, mutta se on niinku tosi jees. Siinä on siis ihan vaan, mä kirjoitan, mä en edes muista. Mä niin itse varmasti aloin selittää tätä, mutta mä laitan tähän teille johonkin, kirjoitan sen, mitä siihen tulee. Siis mä jotenkin naurattaa, kun mä yritin kuvaa tähän tällaista kunnon esteettistä ihanaa klippiä, missä mä meikkaan, mutta toi mun meikkipussi on siis kokenut niin kovia, että niin kun, tuo tähän tällaista niin kun realistista tunnelmaa. Ja niin ihan rehellisesti mulla ei mitään hajua, että miten mä oon saanut sen siis ton näköiseksi. Ja siis varmaan niin jotain puuteria ja meikkivoidetta ja bronzeria on lennellyt ympäri ämpäri. No mut joka tapauksessa mä aloin nyt laittautumaan, mä laitoin hiukset kiinni, mulla on niin rikast hiukset, että tänään on taas tämmönen Big Bag Bond Day. Ja sitten vähän meikkiä nassukkaan ja sit mä syön vähän lounasta, sit mä lähden töihin. Siis pitää tulla jotenkin ihan superpimeätä tänään, kun on noin harmaata, niin tässä on vähän ei kauhean hyvä valo, mutta mä nyt näytän nopeasti taas mun päiväasun teille. Mulla ei nyt jotenkin ollut yhtään motia miettiä, että mitä mä laitan päälle, niin tää on nyt tämmönen tosi mun go-to basic outfit, että jos mulla ei oikeesti ole mitään muuta mielessä, niin sit mä menen tällä. Mutta mä laitoin nyt tänään nämä vihreät farkut taas uudestaan, nämä oli musta tosi kivat, niin laitoin heti uusiksi jalkaan. Ja sitten mulla on tämmönen pitsitoppi ja sitten tämmönen perus mohair pörrisneule. Tää on mun aika semmonen niinku, jos pitäisi valita joku yksi asu, mitä mä en pitäisi, niin se olisi varmaan joku tämmönen. Mut joo, ei ole nyt oikein inspistä alkaa silleen miettiä mitään ihmeellistä, niin tällä mennään. Ja siis mä oon niin iloinen, että mä ehdin tänään tehdä yhden mun koulutehtävän. Mä vähän ajattelin, että mä olisin ehkä jättänyt sen huomiselle, mutta nyt kerkesin. Ja mä oon siitä ihan super iloinen, koska se on mun huomiselta pois, kun mulla on vapaa päivä, mutta mulla on aika paljon kaikkea muuta hommaa. Siis mä oon saanut ihan sikakivoja projekteja nyt ja kaikkia videoita, mitä mä saan tehdä. En nyt suoranaisesti niin välttämättä itselleni pelkästään, mutta töihin ja kaikkea muuta tällaista. Niin mä oon ihan super innoissani ja jotenkin kiitollinen siitä, että muhun on nyt luotettu tälleen jotenkin, joo. Mut siinä on toki niin paljon hommaa tietysti niin lisää, mutta toisaalta on musta silleen kiva juttu ja mä tykkään kuvata ja editoida ja näin, niin se ei silleen haittaa mua.
Mutta sanotaanko, että on aika niin kun on koulu ja työt ja sit vielä kaikki niin muita juttuja, tällaisia somehommia, niin vaikka ne on kivoja, niin niihin menee paljon aikaa, niin sitten nyt täytyy vähän niin aina aikatauluttaa näitä myös vapaapäiviä, että kerkee sitten kaiken. Niin niitä on nyt aika paljon huomisella luvassa, niin toi tosiaan nyt helpottaa aika paljon, että mä sain ton yhden tehtävän tehtyä kokonaan. Mutta tänään ei tosiaan tapahdu varmaan enää yhtään mitään ihmeellistä, koska mä menen vaan töihin ja sit kello on taas hirveästi, kun mä tuun kotiin. Mä luulen, että koska toi mun pelkkä maanantai-video oli jo ihan sairaan pitkä, se oli joku 8 minuuttia, kun mä editoin sitä, niin mä lopetan tämän jäppämisen tältä päivältä, koska muuten tästä tulee oikeasti varmaan joku tunnin mittainen video, niin nähdään sitten huomenna keskiviikon parissa taas enemmän. Näinpä. Mä kuvasin just ihan sikahauskan tämmösen kevättennarivideon. Toivottavasti tulee hyvä. Mua jännittää. Siis mulla tuli jotenkin niin semmonen iloinen olo. Mä kuvasin äsken yhden videon. Mun mielestä sit tuli ihan kiva. Olin ihan tyytyväinen. Ja jotenkin tää valo ja kaikki. Siis mulla on sellainen fiilis, että tää on nyt niin kuin hyvä päivä. Oikein hyvä päivä. Ihana aurinko ja kaikki. Mun pitäisi nyt keksiä jotain lounasta ja sitten tähän vielä yksi koulujuttu, mutta mä sain yllättävän niin tehokkaasti tehtyä tänään. Kello on vasta joku, en mä tiedä, ehkä 2. Mulla on kyllä vieläkin siis hommaa paljon jäljellä, mutta mä otan sen pienen tauon, että mä menen kävellen kauppaan. Siis tää päivä on mennyt niin nopeasti. Ymmärrän, miten kello on näin paljon. Mä en nyt tehnyt niinku mitään muuta kuin käynyt kaupassa ja editoinut ja kuvannut ja tehnyt koulua. Okei, toki mä oon tehnyt aika paljon kaikkea, mutta tiettikö silleen se aika on vaan niinku hujahtanut näin. Mä oon siis pystytään ihan sairaasti, mulla tuli kauhean kuuma. Kun mä sain noin vikatkin videot editoitua, mä olin päättänyt, että mä haluaisin tänään ihan hirveästi mennä salille, koska mä en oo nyt, mä olin ensinnäkin pitkään vähän nuhassa ja kipeänä. Ja sitten nyt mä oon yrittänyt sinne pikkuhiljaa vähän palata taas tähän rytmiin. Mä aion vielä kasvata itteni ja nousta täältä. Mä yritän ehkä ottaa nyt sellaiset niin oikeasti power napit, mutta katsotaan nyt, onko tämä herääks joskus 8 illalla, let's see. Hello, nyt on torstai ja siis tuolla paistaa aurinko taas. Ihana kevät. Nyt on aika kaivaa kevättakit ja mä aion heittää mun toppatakit nyt tonne pois, koska mä en enää pysty. Mä aion kaivaa nää kevättakit täältä ja alkaa nyt käyttää näitä. Mä aloitin muutenkin joku kevätsiivouksen, koska mä tyysin, että alkaa olla aika lämmin. Et ei enää oo yhtään niin kylmä täällä kämpässäkään. Mä ajattelin, että mä teen nyt vaan nopea tällaisen salden. Ja sit mun on pakko lähteä ulos, koska vielä kun tuolla paistaa aurinko, niin mä haluan mennä nyt niin pitkäksi aikaa pihalle kuin vaan pystyy. Ja sit oikeastaan tänään ei ole muuta kuin pitäisi lukea luentoa varten vähän matskuja ja sitten käydä salilla taas, koska yritetään olla reippaita aina kun siihen on aikaa. Siis musta tuntuu, että aina kun mun on kuulokkeet päästi, mä jotenkin huudan niistä klipeistä niin ihan superkovaa. Yritän puhua vähän hiljempaa, koska aina kun mä puhun sellaisen normiäänellä, niin se jotenkin niin kuulostaa siltä, että mä huudan. Mä en halua huutaa teille, niin Mut joo, mä oon vaan siivoillut ja laittanut kaikki kevättakkeja esille ja talvivaatteet kaappiin ja syö vähän lounasta. Ja joo, en mä tiedä. Nyt mä ajattelin, että mä lähden vaan vähän kävelemään ja ehkä käyn vähän keskustassa. Eilen jotenkin niin tehokkaasti tehty kaiken, että mulla ei jäänyt tälle päivälle hirveästi mitään, mikä on superkiva. Ja sit mä ajattelin, että mä menen käymään salilla tuossa samalla, niin tulee sekin hoidettua nyt. Kun poistun täältä kotoani, niin mä kävin äsken hakemaan mun Selpyn paketin, kun ne laittoi mulle viikko sitten viestiä, että haluaisinko mä tehdä niiden kanssa TikTok-videon. Ja totta kai mä halusin, koska I love Selpy, oikeasti ihana. Ja mä oon ihan superinnoissani, tuolla on niin kiva juttu. Ja joo, mä en nyt tiedä saanko mä näyttää teille, niin mä ehkä en nyt näytä varmaan vuoksi. Näytte sitten vähän myöhemmin sen videon. Mä laitan sitten, kun se tulee nyt avata sen. Hello, nyt on perjantai ja mulla on vielä tänään yksi luento ja sit iltavuoro. Ja sit mulla on koko viikonloppu vapaa. Mä oon ihan superinnoissani. Ihan sikakivaa. Huomisesta tulee varsinkin varmasti ihan sairaan kivaa meidän mun kaverin kanssa. Pitkästä aikaa vähän viinittelemään. Mikä tuntuu sikakivalta, koska me on pitkä aikaa käyty. Niin on kiva mennä yhdessä. Mulla on tänään vaan tämmöset kevään kunniaksi tämmöset vaaleansiniset farkut ja sit ihan vaan valkoinen teepaita. Ja sit mä laitan mun blazerin.
joka on itse asiassa uusi. Mun meikki on tänään ihan extra glowy, koska mun ystävä suositteli mulle semmoista L'Orealin, oliko se joku Lumi Glow, semmoista mitä laitetaan niinku meikkivoiteen alle. Ja mun mielestä tää on kiva. Mä jotenkin niinku tykkäsin tästä lopputuloksesta. Mä näytän vielä luonnonvalossa, mutta kattokaa tätä! Siis... Okei. Joo, en tiedä teistä, mutta mun mielestä niinku 13 € well spent oikeesti. Siis itse mä laitan tähän sen tuotteen. Moni varmaan tietääkin sen, mutta mä en ollut ennen kokeillut ja siis oikeesti I love it. Täällä on kauhea kaos, kun mulla on mun pyykit täällä, mutta tässä on vielä mun päivän asu. Basic, mut sit kuitenkin sillä tosi sellaisi apua. Nyt törmään pöytään. Oikeesti perjantai on mun lempipäivä, kun tulee aina kaikki uudet biisit. Mielestäni tällä viikolla tuli sika hyviä suomalaisia biisejä. Mä voisin laittaa tähän mun suositukset. Laitaan johonkin tähän. Mut nyt kello on 12, niin täytyy lähteä luennolle. Logiikat on tällaisia... Siis tuolla ulkona on niin ihana auringonpaiste taas. Vähän nyt harvittaa mennä kyllä sisälle töihin, mutta pääsee ainakin hetkeksi vielä käymään pihalla. Mietin, pitäisikö mun kävellä töihin, koska oishan toi nyt siis ihana, oikeesti ihana aurinko. Rakastan. Onko se mun YouTube-videolle? Ilman Näyttääkö hyvältä? Näyttää. Okei, sitten. Kattokaa tätä valoa. Oikeesti. Mä rakastan tämän mun kämppää, kun tänne tulee siis niin paljon luonnonvaloa. Onhan toi nyt niinku siis so pretty oikeesti. Niinku... Okei, mä sain nyt kuvattua mun vintage-jutut ja nyt mä ajattelin, että mä teen mun yhden kouluhomman ja sitten mä alan valmistautua iltaan, koska mä haluan laittautua silleen oikeesti, en tässä näy mitään, silleen oikeesti rauhassa, ettei ole mikään kiire. Ehkä pari kuvaa ja tiedättekö silleen ihana miettiä asun ja kaikkea. Mä rakastan toi niinku paras vaihe, kun menee ulos. Siis mä kyllä nyt ihan todellakin puhun tän L'Orealin ihme Lumi Glow-asian puolesta, koska ottakaa mun meikkiä taas. Silleen niinku jotain tää niinku tekee. Koska onhan tää nyt aika tämmönen niinku glowy. And that's what we like. Mä oon niinku muuten valmis. Mulla on kauhea asukriisi. Mä en tiedä yhtään, mitä mä laitan. Että haluaisin mä laittaa farkut vai housut vai hameen vai blazerin vai topin vai paidan vai mitä mä haluan laittaa. Mä en nyt niinku yhtään osaa päättää. No ja nyt tulee asun esittelyvideo. Mulla on tämmönen toppi, mikä on tästä vähän, se ei nyt näy. Sitten mulla tulee musta pikkulaukku. Sitten mulla on tällainen hame ja tommonen pitsihuitulla asia, mikä on nyt vähän huonosti. Täytyy asetella se. Sitten tämmöset bootsikat. Me ollaan nyt täällä juomassa viiniä. With my favorite girls. Miksi tuli tommonen englanti? Kertaa 2. Sen takia se oli girls, eikä girl, koska Queen Bamse on täällä. Sitten me katsoin Emma Kaalaan. Täydellinen ilta. Vai mitä? Säkin oot osana Girls Nightia. Huomenta sunnuntai. Täällä ollaan vähän väsyneissä tunnelmissa. Mä näin siis, että Turvoltin oli tullut Green Hippoa. Ja siis mä rakastan Halloweenilla tätä avokadopastaa, joten mä nyt naistenpäivän kunniaksi volttasin tämän itselleni lahjaksi, koska niin kuin rakastan. Mä en pitkään aikaa syönyt tätä. Siis oikeesti tää on niin hyvää. Siis niinku ihan sika lämminkin ja kaikkea. Oikeesti nyt niinku plussaa tästä. Ja hei, ihanaa naistenpäivää kaikille ihanille. Kiitos kun ootte siellä. Mä oon oikeesti joka päivä niin kiitollinen siitä, että kun on alkanut tekemään näitä niinku videoita, niin mä en oo niinku juurikaan törmännyt silleen itse onneksi mihinkään hirveän ikäviin kommentteihin tai muuhun, vaan mulla on aina ollut varsinkin TikTokissa semmonen tosi supportava ja ihana niin kun, ympäristö siellä. Niin oikeesti ihanaa, kun ootte niin jotenkin lempeitä ja kivoja tyyppejä. Niin joo, haluaisin vaan sanoa, että kiitos ja olkaa omia itseänne ja ihanaa naistenpäivää. Nähdään ensi viikolla. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Moikka!